Biovra on yksi Powerparkin vanhimmista laitteista ja se hankittiin puistoon käytettynä. Laitteeseen ei yleensä synny yhtään jonoa, eikä sillä ole erillistä jonotusaluetta. Kyyti on hyvin rauhallinen verrattuna esimerkiksi Linnanmäen mustekalaan, ja laitteen liikkeet tuntuvat melko kankeilta. Kwai Riverin teemana on Thaimaahan sijoittuva vuonna 1957 julkaistu Kwaijoen silta-elokuva. Asemarakennus ja veneet on tehty teeman mukaisiksi, sekä radan varrelta löytyy teemoitusta, kuten esimerkiksi talo, jonka läpi vene menee viimeisen pudotuksen jälkeen. Silti laite jää mielestäni kaipaamaan vielä lisää teemoitusta, erityisesti tylsiin hitaisiin radanpätkiin. Ajo alkaa heti oudolla tiukan kurvin sisältävällä pudotuksella veteen. Hitaan pätkän jälkeen seuraa isompi ylämäki ja 14 metrin pudotus veteen. Laitteessa kastuu yleensä paljon. Powerparkin kauden 2019 uutuus Enterprise on tivolimallinen kuljetettava laite, joka muistuttaa paljon Linnanmäen kehrää. Ajokokemus on hieman poikkeuksellinen, sillä laitteen vaunuissa ei ole turvakaaria tai turvavöitä, ja penkissä pysyy keskipakoisvoiman ansiosta laitteen mennessä ympäri. Kyyti on yllättävän rauhallista ja nautinnollista. Fiesta Mexicana voisi mahdollisesti poistua Powerparkista tulevina vuosina, sillä se ei ole kauhean suosittu, eikä ihan samaa tasoa kuin Powerparkin muut laitteet ovat nykyään. Kyyti on rauhallista, mutta laitteesta hauskan tekee maisemat sekä erittäin avarat penkit, jotka lisäävät jännitystä ja lentämisen tunnetta. Devil's Mine hotellin hahmot ja sisustus ovat yksityiskohtaisia, ja ajelu on alusta loppuun hienosti toteutettu. Laite ei kuitenkaan sisällä montaa kohtaa, joissa kävijä säikähtäisi. Ajon aikana kerätään pisteitä ampumalla punaisia valoja, ja jokaisesta osumasta tapahtuu jotakin erilaista. Esimerkiksi hahmo kääntyy, nousee sängystä tai valot syttyvät. Jotkin laitteen hahmot ovat kuitenkin kuluneet tai rikkoutuneet, ja ne tarvitsisivat kunnostusta. Neo Twisterillä on huono maine tiukkojen ja äkkinäisten liikkeiden aiheuttaman epämukavan ja joskus jopa kivuliaan kyydin takia. Vaunun pyöriminen lisää laitteen yllättävyyttä ja intensiivisyyttä. Vaikka määt eivät olekaan suuria, ne tuntuvat oudolta, koska et tiedä millaisia liikkeitä vaunu seuraavaksi tekee. Laite on ainoa laatuaan Suomessa, ja yllättävän intensiivinen ja hauska laite kokoonsa nähden. Typhoon avattiin vuonna 2004, mutta se uudistettiin menemään ympäri kaudeksi 2022 pelkän heilumisen sijaan. Nykyinen versio muistuttaa todella paljon Särkänniemen X:ää, mutta se menee vähemmän kertoja pää alaspäin. Itse pidän X:n ajokokemusta parempana laitteen parempien penkkien ja nopeamman kiihtymisen takia. Huvilaitteiden muokkaaminen on todella harvinaista. Joyride on yksi puiston ensimmäisistä laitteista. Sen kyyti on lyhyt ja sisältää vain käännöksiä ja pieniä pudotuksia. Mielestäni se on hieman tylsä ja liian rauhallinen, mutta siksi se onkin loistava laite lapsiperheelle. Siihen onkin yleensä jonkin verran jonoa suosion, mutta myös pienemmän kapasiteetin takia. Kyyti on myös mukavan sulavaa ja rauhallista. Pegasus tarjoaa ehkä puiston rajuimman kyydin, ja ajokokemusta voisi verrata Särkänniemen High Voltageen. Pegasuksen kyyti on kuitenkin sulavampaa ja penkit voivat pyörähtää nopeasti ympäri useita kertoja putkeen. Laitteen kyyti sisältää monia erilaisia kohtia ja se on Suomessa täysin uniikki. Cobra on Vekoman valmistama bumerangivuoristorata, joita löytyy kymmeniä ympäri maailmaa.
Laitteen junat kulkevat radan läpi etuperin ja pakittain, kääntyen kuudesti pää alaspäin. Alku on erityisen jännittävä, kun juna pakittaa hitaasti mäen ylös ja putoaa yhtäkkiä ilman varoitusta. Pakittaminen on mielestäni laitteen paras osuus. Thunderbird antaa vauhdikkaan, mutta tärisevän kyydin. Se on ehdottomasti hyvä vuoristorata, mutta laitteen kyyti tuntuu melko voimattomalta. Laitteen rata sisältää isolta osin vain kurveja ja erilaisia mäkiä, mutta ikävä kyllä monessa mäessä ei koe airtimea, jolloin matkustaja pompahtaa ylös penkistä turvakaaren varaan. Laitteen vahvuus on sen vauhti alusta loppuun ilman hitaita kohtia. Dragon Tower itse laitteena on identtinen Linnanmäen Kingin kanssa, mutta kokonaisvaltaisena kokemuksena se poikkeaa kuitenkin jonkin verran Kingistä. Dragon Tower sijaitsee tasaisella peltojen ympäröimällä alueella, kun taas King sijaitsee mäen päällä Helsingin kattojen yllä, tarjoten näköalan merelle ja koko kaupunki. Laitteen pudotus on lyhyydestään huolimatta ehkä intensiivisin kokemus, mitä Suomen huvipuistoissa on tarjolla. Booster on yksi Suomen hurjimmista laitteista ja ainoa tämän tyyppinen laite Suomessa. Isoin ongelma boosterissa on sen surkea vain 150 henkilön tuntikapasiteetti, ja laitteeseen voi yleensä joutua jonottamaan jopa tunnin, vaikka jono näyttäisikin melko lyhyeltä. Kokemus on kuitenkin mielestäni jonottamisen arvoinen. Pit Special avattiin vuonna 2020, ja se oli yllättävä laitehankinta, sillä sen malli ja radan väri ovat täysin samanlaiset kuin vuonna 2015 avatulla Junkerilla. Pit Specialin ajokokemus on kuitenkin hyvin erilainen verrattuna Junkeriin. Kyyti alkaa hitaalla pystysuoralla nousulla ja lähes pystysuoralla pudotuksella takaisin maan tasalle. Alkua lukuun ottamatta Pit Special on huomattavasti rennompi laite, eikä se mene pää alaspäin. Sen kyyti ei ole yhtä sulavaa kuin Junkerissa, ja vaunut tärisevät paikoitelle melko paljon. Junkerin ajo alkaa erittäin nopealla kiihdytyksellä 0-100 vain alle 2 sekunnissa. Heti kiihdytyksen jälkeen vaunut nousevat radan korkeampaan kohtaan vauhdilla tarjoten intensiivistä airtimea. Radan alkupuoli on ehdottomasti paras osuus. Laitteen kyyti on sulavaa, ja siinä on erityisen mukavat penkit ja turvakaaret. Junkerissa on kuitenkin muutama hitaampi kohta, ja teemoitusta on todella vähän. Yleensä Junkeriin ei joudu edes jonottamaan kauaa. Jätä tykkäys, jos pidit videosta ja tilaa kanava. Jätä kommentteihin myös oma top-listasi Powerparkin laitteista. Kiitos katsomisesta!